Perinnebiotooppien hoito on yksi tärkeimmistä tekijöistä maamme luonnon monimuotoisuuden säilyttämisessä. Perinnebiotoopeiksi kutsutaan perinteisen maankäytön, niiton ja laidunnuksen ylläpitämiä erilaisia avoimia niittyjä sekä puustoisia hakamaita ja metsälaitumia. Niille on aikojen saatossa muotoutunut oma omaleimainen eliölajistonsa. Monet niittylajit ovat perua jääkauden jälkeiseltä ajalta, jolloin laajoja avoimia alueita laidunsivat mammutit ja muut suuret jo kadonneet kasvinsyöjät. Perinnebiotoopit ovat elintärkeä elinympäristö suurelle osalle maamme kasvi- ja eläinlajistoa. Nämä ympäristöt eivät kuitenkaan säily ilman hoitoa. Hoito on pitkälti yhteistyötä. Tärkeimpiä yhteistyökumppaneita ovat karjanomistajat. Laidun eläimet toimivat erittäin tehokkaina luonnonhoitajina. Suojelualueet tarjoavat hyviä mahdollisuuksia luonnon laidunnuksen lisäämiseen ja sitä kautta luonnon monimuotoisuuden parantamiseen. Suojelualueella laiduntaa yhteensä noin 20 000 heinänsyöjää. Niittokohteita on kokonaisalasta vain murto-osa. Metsähallituksen oman väen lisäksi niittokohteista huolehtivat muun muassa yhdistykset. Ennen kuin pitkään hylättyinä olleet ja umpeen kasvaneet alueet soveltuvat laitumiksi tai niittohoitoon, tehdään kohteella yleensä puuston raivauksia. Näitä on viime vuosina toteutettu paljon erilaisissa hankkeissa sekä vapaaehtoistyönä. Aitaamisesta ja jatkohoidosta huolehtivat yleensä karjanomistajat tai muut yhteistyökumppanit. Nyt ollaan Paraisilla Nauvon Bärihamnissa. Täällä Westerbyn vanhan kalastajatilan perinnemaisemaa hoidetaan, joka on muovautunut vuosisatojen kuluessa. Katkeamaton laidun historia ulottuu aina 1500-luvulle saakka. Saaristossa on asunut vanhoina aikoina paljon väkeä ja eläimiä on laidunnettu laajalti myös pääsaarten ulkopuolella. Ja rehua on niitetty talven varalle sieltä, mistä sitä on suinkin saatu. Nykyisin Bärihamnissa laidunnetaan, osin myös niitetään ja lehdestetään, ja täällä viihtyvät monet harvinaiset kasvit ja hyönteiset. Etelä-Suomeen sijoittuu suurin osa suojelualueiden niittyjen ja luonnonlaidunten alasta. Keskittymä sijaitsee varsinkin Saaristomerellä, Selkämerellä ja Tammisaaren Hangon suunnalla. Myös sisämaassa on tärkeitä kokonaisuuksia. Etelässä tyypillistä on suuri lajistollinen ja erilaisten elinympäristöjen kirjo ja pitkät kulttuurihistorialliset kerrokset. Paikojen lajistoa monipuolistaa myös kallioperän kalkkivaikutus. Lounaisessa saaristossa tavataan erityisen runsaasti lajistoa johtuen siitä, että ollaan hemiboreaalisella tammivyöhykkeellä. Keski- ja Itä-Suomeen mentäessä lisääntyy vanhoille kaskimaille syntyneiden metsälaidunten osuus. Nyt ollaan Raja-Jooseppin kentällä. Raja-Jooseppi tuli tähän asettu asumaan 1915 suurin piirtein. Ja heillä oli tässä muutama lehmä ja lammas ja poroja siihen aikaan. Ja sitten on ollut tämä kenttä hoitamatta välillä ja sitten on niitetty, Metsähallitus on hoitanut niittämällä tätä 1990-luvun lopulta lähtien. On niitetty vuosittain viikatteella tai sitten työnnettävällä niittokoneella. Ja sen lisäksi tässä on rakennuksia. Museovirasto ja Metsähallitus on kunnostanut näitä rakennuksia tässä kentällä myös. Lapissa Metsähallituksella on hoidettavana perinnebiotooppeja niin melkein 40 kohdetta, joista tulee semmoinen 110 hehtaaria. Ja niistä on 16 kohdetta on sitten niitä hoitosopimuksella hoidettavia. Ja tämmöiset pihakentät varsinkin niin on Pohjois-Lapissa enimmäkseen. Ja sitten lammaslaitumet ja ne vähän isommat kohteet niin Savukoskella ja Sallassa.
Lapin perinnebiotoopeille on tyypillistä tai erityistä myös se, että saamelaisuus ja semmoinen muu pohjoinen kulttuuriperintö on hyvin vahvasti näillä kohteilla läsnä. Eli niityn lisäksi niin on usein arvokasta kulttuuriperintöä, vanhoja rakennuksia tai muita näillä pihakentillä ja sitten vanhoilla poroerotuspaikoilla myös. Eli nämä on tällaisia kokonaisuuksia, missä otetaan molemmat huomioon. Nyt ollaan Pohjanmaan luontopalveluille tyypillisellä perinnebiotooppikohteella, eli merenrantalaitumella. Pohjanmaan luontopalveluiden alueelle sijoittuu noin puolet suojelualueiden perinnebiotooppikohteista. Ja tämän tyyppiset laajat, alavat rantaniittyalueet soveltuvat erinomaisesti nautakarjan laitumiksi. Ja erityisesti Pohjois-Pohjanmaan maankohoamisrannikon monet kohteet alkavat olla jo nautojen hyvässä hoidossa. Sisämaassa Kainuun ja Koillismaan kohteet ovat hieman erityyppisiä. Ne ovat tyypillisimmiltään pieniä niittoniittyjä, joilla perinteinen niittokäyttö on säilyttänyt niille uhanalaista ja arvokasta lajistoa. Siinä missä Kainuun ja Koillismaan kohteet ovat useimmiten laajojen valtionmaiden ympäröimiä, rannikon kohteet ovat tyypillisesti maanomistukseltaan hieman pirstaleisempia, eli samalla suojelukohteella, hoitokohteella on usein monta maanomistajaa. Etenkin näillä kohteilla eri tahojen yhteistyö on kaiken A ja O. Ja varsinkin osalla alueita ELY-keskusten luonnonsuojelutiimeillä on aikoinaan ollut ratkaiseva rooli alueen hoidon aloittamisessa. Hyvä mahdollisuus osallistua niittyjen hoitoon ovat talkoot, joita järjestetään yhteistyökumppaneiden kesken ympäri kesäistä Suomea. Uusia hoitomenetelmiä kehitetään koko ajan. Viime vuosina erittäin suosituksi nousseet lammaspaimenviikot ovat osoittautuneet hyväksi keinoksi saada hoidon piiriin myös vaikeampien kulkuyhteyksien päässä olevia arvokohteita, kun apuna eläinten valvonnassa ovat kansalaiset. Perinnebiotooppien hoidossa kaikki voittaa. Luonto hyötyy, karja kasvaa ja voi hyvin luonnonlaitumilla, maanviljelijät hyötyvät, maaseutu pidetään elävänä ja kulttuuriperintöä ylläpidetään. Myös suojelualueiden kävijät ja retkeilijät pääsevät nauttimaan hienosti hoidetuista perinteisistä maisemista. Tuosta ei kovin paljon kerroja sille viiltämällä. Se katkii tuo paremmin sille, että se ei lähde menemään luimaan. En oikein. Sen kummemmin, mutta kun...